vielä pieni matka siihen 100 kilsaan, mikä pitää juosta ensi viikolla. Mitä tämä on? Saatanasti nollia! Aika siisti. Kello vähän yli 1. Mikko tekee verkkokauppaneille tuotteille, mitä me laittaa myyntiin. Katso, jos olisi tehty jotain. Perusöljinen grindaus. Sitä tehdä aina jotain kuin muut nukkuu. Ottaa vähän etumatkaa. Ei saatana. Pitää valita kuva, tässä on puit. No, vahvista. Sanohan, että mä oon robottini. Nollissa on numerot vielä. Eikö ne kohta muutu? Okei, tässä ensi esittelyssä. Kova poika Sami. Tiedä, kova poika Sami. Hän uskaltaa olla oma itsensä, eikä hänen päättää huimaa mikään. Tämä tuote korostaa sitä, kertoo siitä, että haluat olla itse kuin Sami. Ostaa nyt. Oh yeah. Se on 0356. Eikä sai äsken sen kaupan lähes valmiiksi. Nyt me alkaa nukkuu. Hyvää yötä. Alright, boys and girls. Mä heräsin joskus 8:00, sitten editoin. Kello nyt 12:30. Tässä meikä viime yönä teki kauppaa. Alkaa ihmetellä, että maitopurkki on pöydällä. Mun isä tuli vihdoin kaupoilta vuosien jälkeen. Lähti uudesta. Mäpä näytän teille lähes lopullisen kaupan. Tietenkin varmaan jotain tulee muuttumaan. Mä poistan pari tuotetta. No niin, vihdoin. Edellisestä klipistä varmaan tunti. Mutta kumminkin tässä. Andreas Tolonen, kovapoika Sami iPhonein, suojakuorta Samsungiin. Sitten on tämmönen parempilaatuinen huppari. Sitten on normihuppari. Sitten on yksi T-paita miehille sekä naisille. Siis Samihan on niinku uskaltaa olla oma itsensä, eikä hänen päätään huimaa mikään. Jos haluat olla samanlainen, niin sä tarvit tän, tai tämän, tai tämän, aivan sama. Mut jos haluat jahdata sun unelmia, eikä sua kiinnosta yhtään, mitä muut ajattelee. Tää kuvastaa sitä. Käypä esittelemään muillekin. Lähtää vaikka siitä, mikä puhelin sulla on? Nokia. Joka on Lukas. Kauas on Lukas? Mä en tiedä, meikä on yli puoli vuotta. Siinä ei puhelimelle niinku tarvetta. Ei ole riippuvuuden kanssa ongelma, jos puhelin on ollut hukassa puoli vuotta, eikä haittaa vieläkään. Minkälainen äijälle sopisi parhaiten? Olisiko tämmönen... Kovaa poika Sami, tämmönen huppari vaikka. Joo. Sano äitille sitten, että vippaa sulle vähän rahaa. No mulla on jo, yli 100 euroa. Pistä siihen. Rahamiehiä. Enemmän rahaa minulla, koska mulla on tällä hetkellä 3,9 € tilillä. No niin, kello on 1. Aikakin mennä syömään. Voisi tehdä salaattia, kun meikähän, jos et tiennyt, uudet katsojat, että meikä on tällä hetkellä tämmöisellä pupuruokadietillä. No, no se on vihasana dietti. En tiedä, että ikinä nähnyt näin monipuolista salaattia, mutta tässä on salaatin lehtiä, tomaattia, kurkkua. No siinä oikeastaan oli. Nyt sain tilattua itselle testituotteet, tämmösen ja tämmösen. Kyllä tässä, kun se tulee myyntiin. Pitää lähteä siitä hakemaan. Täällä on myrsky. Tuulee ja sataa vettä kovasti. Taitaa olla nyt niin kovasti tullut, mitä tunti sitten. Ei siinä, en ole nyt tänään eka kerta, kun tulin tänään pihalle, mutta... Hei, tein just videon TikTokin, missä oli aina se, että jos kotona on vaikeeta tai ei ole mukava olla, niin on tää nettisivu chattipalvelu, mihin voi käydä anonyyminä aikuiselle avautumassa. Mä linkkaan sen alle, apu.fi. Säkin voit käydä, jos siltä tuntuu. Ja tää on 7-13-vuotiaille. Käy vaikka katsoa sen video TikTokissa, Tolonen Andreas.
tää ei oo kaupallisessa yhteistyössä. Oli lähdössä pienellä happipyllä kävelylle, mutta... Täällä on kuin satama. Joten mä vastaankin nytten parin kysymykseen. Mikä on meidän pisin lenkki? Se on viime viikolla juostu 27 kilsaa. Joten... Saatana, täällähän... Tätä on kunnolla. Joten vielä pieni matka siihen 100 kilsaan, mikä pitää juosta ensi viikolla. Ei, en käytä mitään nikotiinivalmisteita. Älä käytä siinä eteen. Mun pituus on 182 senttimetriä. Eli ei oo pituudella pilattu silti. Viimeksi kun juoksin Cooperin, eli viime kesänä 3,50 tonnia. Ja tähän kysymykseen mä vastusinkin jo aiemmin. Eli kyllä, tässä kuussa tulee vaatteita. Täällä alkaa ukkosta. Nice. Ja puhelimen kuoria. Kiitos. Mä en oo painanut hirveen kauan. Mä aloitin niinku aktiivisesti painimaan viime syksynä, joskus syys-lokakuussa. Ja sitten mä sen korona-alkuun asti painin. Ja sitten korona-aikaa en oo paininut, mutta nyt mä ensi kuussa taas aloitan. En mä edes tiedä, milloin viimeksi on näin kova sade, että... Eikä ei katku kun meidän sisällä. Tää asfaltti on uima alle. Jaa, siska tuli pyörällä. Miten menee? Hyvin. Moni on kysynyt, mistä mä oon saanut nämä lasit. Kova poika Samin lasit. Mä oon saanut nää Sakki Kingiltä. En tiedä, mistä se on saanut. Se vissiin tilasi tai Vissiltä ja sain jonkun pelin tai jotain. Kummasti on tuollekin tuolille kertynyt noita vaatteita. On niitä tuollekin. Miten aina unohtuukin vielä niinku pesuun? Mikä homma? Lähin just siskolta. Kävin viemässä hänet kotiin tai kämpille. Mä tiedän, että mä oon kahdessa edellisessä videossa puhunut säästä ihan liikaa. Mutta se jotenkin vaihtelu nyt ihan hemmetisti edellisten päivien aikana. Äsken, niinku näitte, sato kaatamalla. Nytten. Tää vittu.